Ballisterit ottaa seuraavasta malisesta Staari. Five, ihan vaan, just in four, case. Staari, Spready. Ballisterit ottaa. Pois, spread out. Mä otan. Bossin perisee se kohta. Five, four, three, two, one. Bossin perisee se kaikki. Kripatkaa se malise tänne. Vasilo. CD, jos on. NTV valmiina se tähän kanssa. No. Onko se siinä? Sike. No. Saanko niidata monta?